Välillä tuntuu siltä, että Suomen talous ajelehti ja täällä kädet ristissä toivotaan, että jokin ihme tapahtuisi. Mä en ole ekonomisti, mutta mä voin kertoa, että sellaista ihmettä ei tapahdu. Asiakysymyksen vieraana Etlan toimitusjohtaja Aki Kangasharju. Hän kertoo, mitä nyt pitäisi tehdä. Kiitoksia. Tervetuloa haastatteluun. Kiitoksia. Suomen elintaso on yhä vuoden 2008 tasolla, niin mikä Suomen taloudessa mättää? No aika moni asia, mutta, kyllä kyllähän meillä on vielä, vieläkin peruja siitä, kun tuota, Nokia hävisi Applelle ja Havusello hävis Eukalyptukselle ja paperi hävisi iPadille, niin me ollaan päästy vain rakennetta muuttamaan tarpeeksi, että se varjo ei enää meitä vaikuttaisi. Mutta on meillä sitä ikääntyminen ja, ja muutkin kuvit, että kyllä Suomi on tämmöinen moniongelmainen. Etelässä tällä viikolla talouden pelastuspaketin, niin mitä se kiteytetysti pitää sisällä? No se pitää sisällään kolmenlaisia juttuja, että siellä on pitkä pätkä vähän niin kuin kertauksenkin vuoksi niitä semmoisia pidemmän aikavälin kasvua parantavia toimia. Siellä on paljon tuttua, siellä on vähän semmoista sparrausta, että niitä pitäisi tehostaa. Esimerkiksi maahanmuuttopolitiikkaa pitäisi saada paljon paremmaksi ja koulutuspolitiikkaa. Mutta sitten siinä on myös kaksi muuta osaa, ja se, se toinen osa on semmoinen, että me, me rohkaistuimme nyt tekemään sellaisen tota, nopeammin talouskasvuun vaikuttavan uudistuspaketin. Meillä on 15 vuotta ollut talouskasvu nolla, ja, ja itse asiassa parempien mittareiden perusteella voi sanoa, että meidän elintaso on matalampi kuin vuonna 2008. Ja jos historia on tämä, ja näkymät on erittäin huonot eteenkin päin, se ikääntyminen vaan pahenee niin kyllä jo Einsteinkin sanoi, että on tyhmyyttä niin on olettaa eri lopputulosta tekemällä aina samalla tavalla. Että nyt me yritetään tehdä jotain uutta ja yritetään se vähän nopeampaa. Ja siksi meillä on me yrittämiseen ja yrityksen yrittämisen verottamista keventävä paketti. Se olisi niin yhteisön veroa, se investointeihin kohdistuva veroisuus, se olisi niin ahkeruuteen kohdistuva veroalennusta ja, ja omistamiseen kohdistuva veroalennusta. että me saataisiin nopeammin semmoinen tekemisen meininki. Mm. Ja se on se kakkososa. Ja, kolmas osa on se, että nämä kuitenkaan nämä eivät rahoita itseään. Me on pakko sitten kompensoida sitä sellaisten verojen korotuksella, jotka haittaa talouskasvua vähemmän. No, teillä on tämmöinen kasvuun tähtäävä ohjelma tämä talouspaketti, niin jos tätä taloutta nyt ei sitä saada kasvuuralla, niin mitä se tarkoittaa hyvinvointiyhteiskunnalle? Hmm. No se on se meidän koko tavallaan se iso motivaatio tässä tämän paperin taustalla, että jos me ei talouskasvua saada, hmm. niin ainut keino sen jälkeen on sen hyvinvointiyhteiskunnan pienentäminen. Koska vero, verojen korotus ei auta semmoisessa maassa, joka ei kasva. Hmm koska meillä on menossa kuitenkin tämmöinen menoautomatiikka. Indeksiä täytyy nostaa palkkojen mukana, ja palkkoja täytyy nostaa yksityisen sektorin palkkojen mukana. ne kustannukset nousee koko ajan. Ja jos sitä aina yritetään kompensoida lisäveron kiristyksillä maassa, joka ei kasva, niin se johtaa vain verojen kiristämiseen, ja se kasvu on vielä heikompaa. Mm. Että siksi, siksi me haluttaisiin talouskasvua aikaiseksi, ettei tarvitsisi mennä menojen leikkauksiin. Mm presidentti Niinistö esitti uuden vuoden puheessaan tämmöistä parlamentaarista työryhmää ratkomaan tätä talouden tilaa. Ja tehän Etelässä innostuitte tästä Kyllä. ajatuksesta, niin miksi tämmöinen ylivaalikautinen puolueiden yhteistyö olisi tärkeä? No poukkoilun vähentämiseksi. Jos me katsotaan elisiä vaalikausia, niin, niin tota Kataisen hallitus sopeutti, oli eurokriisi. Sitten Sipilän hallituskaudella yritti saada kilpailukykykuntoon, tuki paketit, sitten tuli tota Marin Rinten hallitus, jossa keskityttiin sitten taas julkisen menojen lisäyksiin. Mm. Niin tämä on ollut hyvin erilaista. Mm. Ja, silloin, ja, ja nyt taas on uudenlaista politiikkaa. Ja tuntuu mm. välillä, että jos me koko ajan vaihdetaan politiikkaa, niin ruvetaan pyörimään vaan oman napamme ympärillä mm. ja mitään ei tapahdu. Mm. Tässä olisi tämmöisellä ylivaalikautisella niin kuin ohjelmalla tarkoitus, että tämä olisi linjakkaampaa pitkän aikavälin toimintaa. Mm. Täristetysti <coughs> ehkä voi sanoa, että yksi hallitus tuhlaa ja toinen hallitus sitten säästää, niin miksi tämmöinen poukkoileva talouspolitiikka on huonoa? No se, sen takia, että meillä ei sitten se linja säilyä. että jos me, me, ei kuitenkaan taloudessa, ei investointeja tehdä niin parin neljän tai neljänkään vuoden tähtäimellä, vaan 20 vuoden tähtäimellä ja sitten jos vaikka yksi hallitus tekisikin investointien kannalta hyvä ohjelma, jos toinen kumoaa sen, niin eihän kukaan sitten uskalla mitään tehdä. Että meidän pitäisi olla näkymä siitä, että me ymmärretään talouskasvun tärkeys, näkymä siitä, että me halutaan sitä parantaa. Mm. Ja jos me saataisiin se ylivaalikautiseksi semmoinen ohjelma, niin tästä voisi vielä jotain syntyä. Mm. No kuinka realistisena pidät sitä, että puolueet löytäisi talouspolitiikassa yhteisen tilannekuvan ja tavoitteet? No tilannekuva varmaan jollain tavalla olisi tehtävissä, mutta kyllä se tietysti se, ja tavoitteet varmaan kanssa. Mutta se, että miten sinne sitten mennään, niin kyllähän se tietysti se... se, se Sovun löytyminen on koko ajan vaikeampaa, mutta kyllä mä silti uskon, että siellä jotain olisi tehtävissä. Mm -hmm. ja, ja kun nyt on jo 15 vuotta mennyt, eikä se näytä paremmalta se tulevaisuuskaan, niin luulisin, että niin kun jo kaikki ymmärtävät, että jotain on tehtävä. Mm -hmm. ja, ja sitten jotain, jotain sitten löytyisi, mutta se varmaan sitten men, mentäisi taas niin konsensuslinjaalle helposti, että sitten täytyisi tehdä niin kun monenlaista politiikkaa, mutta toivottavasti se paketti olisi sitten sellainen, jonka joka suunta olisi kuitenkin selvää, että se, se kasvu käynnistyisi. No Etlossa te ette ole kovin innostuneita veronkorotuksista päinvastoin. Tehän ehdotatte muutoksia verotukseen ja näin, mutta kumminkin Riikka Purhan on nyt välättänyt, että kevään kehitysriihessä mahdollisesti joudutaan myös pohtimaan verotuksellisia ratkaisuja julkisen talouden tota, korjaamiseksi, Niin mitä ajatuksia tämmöiset mahdolliset veronkorotukset no, se on vähän sitä meidän kompensointipakettia, niin kuin meidän tässä 12 kohdan ohjelmassakin, että, että ei ne kuitenkaan ne kasvua kiihdyttävät veroalennukset, niin ne, se on tota, liikaa odotettu, jos ajatellaan, että ne maksaisi varsinkin lyhyellä aikavälillä itsensä. Niin silloin täytyy kompensoida jotain muu, jollain muulla ja, ja silloin ja, ja varsinkin, jos niitä tehdään vähän ja, ja talouskasvu on oikein heikko, niin kyllä meidän varmaan täytyy niin sen Poliittisen sovun nimissä varmaan löytää sitten niitä veronkorotuksiakin. Ja, ja jos me sille linjalle joudutaan sitten menemään, niin, niin silloin täytyisi miettiä semmoisia verokohteita, joissa on veropohja laaja, ettei tarvitse kovin paljon prosenttia nostaa. Mm. Ja, ja jos me näin ajatellaan, niin silloin ei oikeastaan muu, muita ole kuin nämä alavikuviot. Mm. Tai sanotaanko, että alvin korottamiselta on vaikea sitten enää välttyä. Mm. Ja, ja siksi se rikkapurran ja, ja tuota, valtiovarainministerin ajatukset on kyllä loogisia. Mm. Siinä lähti terveiset hallitukselle ja ministerille. Kiitos paljon haastattelusta Aki Kiitos. Kiitoksia.